nollataanpa tuo rippimittari ja katsotaan paljonko se sinne isko oli matkaa. Arne no kiusas minua alle kouluikäisenä eikä päästänyt sisälle tuonne, kun oltiin Enon tykönä kylässä. Mä koputin ovia ja ei päästänyt sisään, mutta äiti ja isä on siellä. Ei se aukaisu ovia, mä sitten mulla kiehahti. Mä sitten ajattelin, että vaan mulla oma koti, että mä kävelin sinne kesäiltana, mutta tässäkään ei ollut näitä rakennuksia kuin pari talua tässä välillä. Kyllä mua pelotti. Mutta kävelin vähän kuitenkin tänne ja sitten ne oli siellä etsinyt äitin kaussa, että onko mä puhunut kaivoon ojaan tai järveen jonnekin hukkunut, kun ei löydy miestä mistään, eikö korjaan poika. Tämä oli viimeinen talo täältä päin tullessa. Tuossa sitten on vielä vähän matkaa tuota. Sitten se tie jatkuu tuonne, nyt se on muuttunut reitti. Tuossa oli konttirovit, semmoiset soramontut, missä laskettiin mäkiä, mutta se on tasoitettu. Se voisi olla muuten melko tarkalleen. Eihän sitä ollut kilometriä matka, 800 metriä about. Siinä se on, minne minä kävelin. Pinotie 9. Nyt se on näköjään 11. Sen tullut talon viereen, mikä on muutettu. Tässä me asuttiin. Nuotalotkin vielä tuossa on. Mitä silloinkin oli, kun oli 50-luvulla. Niin, tuossa Pinotie 9, niin siinä asuu 4 eri perhettä. Ei ollut paljon tilaa. Tässä oli osuuskauppa ja tuolla hetkinen tuolla takana. Tuolla oli semmonen, missä oli mankeli. Mä pelkäsin, kun siinä oli joku litistänyt sormensa. Kun äiti meni sinne mankeloimaan, niin mä pelkäsin älyttömästi. Toivottavasti sillä ei mene sormet sinne litkiin. Tämä oli valtapäällä tämä iskontie. Tässä on se kauppa. Nyt se on joku päiväkoti. Tämä ei ole juurikaan muuttunut, tämä isko. Kaksi kauppaa oli, tuossa oli toinen kauppa, oli tuossa. Ja tuolla ullakkohuoneessa minä asun. Tässä kohtaa niin mä jäin auto alle. Tuukkasen riittää, menin tuossa katsomaan mukaan, kun oli ihastunut. Kuuntelin vaan, enkä kattonut taaksepäin, kun käännyin toiselle puolelle tietää, että lähdin takaisin kotiin. Sieltä tulikin auto ja ajo päälle. Älisin konepellille. Onneksi ei käynyt mitenkään. Osa kohta se sattuu. Mutta pomppasin pystyä. Isäntä tuli autosta vaan alkoi tutkia, mitä vahinkoja on tullut. Ei se edes kysynyt, mitä mulle on tullut. Se oli sitä aikaa silloin se. Tuossakin oli urheilukenttä, nyt siinä on mikä Oriola siinä.